katselemaan sukulaisia siellä. Ja niin sehän nyt ei ollut oikein yhtäänkään leikkillä, tai ei sopinut sinänsä reittisuunnitelmaa, mutta pitää sitä käydä vähän purottelemassa ja mikäpä kiire tässä toisaalta on. Tällä hetkellä niin ajatus on päästä Tampereelle, sieltä Sahalahteen ja siitä päästään itäiselle. Lähdetään sitä pitkin ylöspäin. Katsotaan päästäänkö me sinne Kuopioon asti tänään. Se on aika kova tavoite. Niin katsellaan miten käy. Mutta nyt ollaan täällä aivan lännessä ja tästähän nyt kestää sitten muutama tunti päästä sinne itäiselle reitille. Ja nyt mennään tämmöistä vähän isompaa tietä, että päästään joskus sitten taas surallekin. Tuossa Google Mapsista laitoin, että älä aja moottoriteitä ja ota pienempiä teitä ja muuta, niin katsotaan nyt, että millaiselle reitille se meidät ohjaa. Toivottavasti sinä joitain kohtia ainakin suralla sitten, ettei ihan renkkaat tulla tässä näin. Mutta pidemmittä puheitta, niin tervetuloa vaan tänne 3. päivälle. Tampereelta kohti menossa. Voi tosiaan tuohon, että ei moottoriteitä, mutta aika isoja teitä siinä on, mutta on sitten rohkeasti vaan vedellyt sivuteille ja on löytynyt aika hienoja pätkiä tässäkin. Ollaan Norvantie ja kohta Nokia. Ja ei tässä nyt enää Tampereellekaan pitkästi ole matkaa. Vieressä menee iso tie, missä pääsisi tieteen ajamaan asfaltilla. Mutta tämäkään ei paljon tuonut lisää matkaa. Tai nyt tulee pari kilometriä tulee lisää matkaa. Aivan erilaista, aivan mahtavaa maastoa, vettä ja kuitenkin hyvä kuntoinen soratie, että matka joutuu kuitenkin eteenpäin, niin kyllä sitä vaan pieni lepää, kun pääsee tälle tielle ennen sille isolle. Ja suosittelen niin tällaistakin matkantekoa välillä, että otetaan sinne metän puolelle, kun on sitten se navigaattori. Itsekin tosiaan tuo Google-navigaattori vaan käynnissä, niin kyllä se aika näppärästi heti alkaa reitittämään tänne toisiakin reittejä. Ja sitten se pitää vaan itse katsoa, että kuinka paljon sitä lenkkiä tulee, että kestääkö persaat ajaa sen vai ei. Niin nyt ainakin oma persaus tuntuu kestävän paremmin ajaa tämmöisiä teitä kuin tuolla asfalttien. Tästä saa itekin vähän aktiivisesti ajaa, eikä tarvitse vaan nötköttää tuossa penkin päällä. Ei muuta kuin matka jatkuu taas Tampereelta edelleen.
tässä kostautui nyt tämä, että ei moottorin tietä, niin päästiin tänne Tampereen keskustaan, mutta eipä tämmöisessä tunnelissakaan tullut moottoripyörällä ajettua, niin nytpä tulee. Että katsotaan millainen tää on, että nyt olisi ehkä tuossa ollut hyvä, kun olisi mennyt moottoritietä pitkin, niin olisi päässyt niin vähän suorempaa tonne kohteeseen. Tosiaan nyt jatkaa sinne, oliko se Santalahti vai mikähän se oli. Siellä se TET-reitti sitten lähtee sinne itään. Mutta nyt ollaan vielä täällä tunnelissa ja tästä navigaattori sanoo, että niin semmonen 29 kilometriä matkaa sinne, että ihan mukavasti jo matkamme edennyt. Ja tämäkin on omalainen kokemus tässä tunnelissa mennyt. Pientä taukoa ja GoPro akun vaihtoa. Tosiaan päästiin tänne itäiselle TET-reitille. Ja nyt niin ollaan tässä Päijälän tiellä menossa kohti Jämsää. Että piti vaihtaa oikein kameraa tuolla akku, että saadaan tää tie on sellainen rätin näköistä, että tehdään video saada, että
päästy ja mikrofoni saatiin taas toimimaan, jostain on Bluetooth yhteisvälillä vaan katkeamaan. Se on tosiaan niin Oulin pohja. Oikein hienoa tietä tässä näin ja kelpaa ajella lujempaa ja hitaampaa nopeutta, joten mukaan tietenkin. Tämähän on tallipätkä, niin joskus lapsena sitä on käynyt itekin katselemassa talleja. Jyväskylän suurajoja, mutta ei oo ihan. Navigaattoria hakuttelemaan jotain ohjeita, niin ajatus aivan sekaisin. Mutta ei mitään, nautitaan tästä ajosta ja katsellaan millainen tää Audin pohja on.